pyörii joku. Ne kaikki muut on, mutta onks tää oikein? No, on se. Kaikki on oikein. Onko mulla eskit kunnossa? Mikä vittu tällainen? Pyörii hitaammin tuo oikein. Mitä sulla käy? Vittu se vaan kippas kyljellä. Mä tiedän. Mä nostan Mikko tää sun. En mä tiedä olisiko ne ottanut johonkin niistä. Ihan kun toinen etura mä täysin puuttunut tällä. Se veti. Kyllä se nousi tälle korkeudelle ja sit se kippas. Ei tässä on sit semmonen pointti, että pitää käynnistää koneet, kun näähän disarmaa itsensä johonkin FC. Mä olin lähössä, niin vittu mitään tapahtuu. Pitää antaa pyöriä. Mut silti sä voitit. Mitä nää teki? Ne flippas vaan ympäri. Kummatkin flippas. No ja sit miksi tää ei lähe? Mä katsoin kyllä siellä jotain pyöriä. Pitempi se valmiina. Silleen valmiina, sit armataan hetki ja sit 3-2. Tehdään 3 ekalla kummat. Voi sen disarmi ottaa pois Voi täältä. se laittaa, mutta siinä on 30 sekuntia katsottu päähän. Nyt on vaan 3. 2. No vittu. Mä olisin voinut vetästä.